Moro! Ollaan täällä Siikratvan kunnan Kestilän kylän liikuntasalilla. Liikuntasalissa. Tai ei vielä siellä salissa, vaan pukuhuoneessa. Tänne on tultu oppilaiden kanssa. Liikuntahommi. Sali on tuolla yläkerrassa. Kiivetään portaat ylös. Täällä on jo jotkut pelit käynnissä. Jotkut vaan hengailee tuossa seinustalla. Me ruvetaan tällä hommi. Liikuntatunnit on päättynyt. 2 liikuntatuntia tuossa oli koulua kohti syömään. Koska siellä uunimakkaraa. Ei ole minun herkkuruokaa. Tämä nälkä siirtyy silläkin. Sitten jatketaan. Seuraavan tunnin merkeissä. No niin, meillä on alkamassa äikän tunti. Ja meidän pitäisi kuvata videoita, jotka ei kylläkään tähän videolle tule. Ne tulee ihan muuhun juttuun. Ei paljasteta sitä, mihin ne tulee. Saa nähdä, onnistutteko kuvaamaan. Erilaisia juttuja. 2 on mielessä, mutta pitäisi keksiä lisää. En tiedä, keksikö nuo oppilaat sitten jotakin hyviä. Yksi idea tuli kyllä niiltä ihan vahingossa vähän niin kuin eilen. Niin. Se tulee ainakin sitten videolle, mutta ne on mahdollisesti semmoisia videoita, mitä ei suuri kansa näe maailmalla sitten. Mutta katsot. Jaha, oli enkun tunti vielä Viitosten kanssa. Nyt on täällä toimistossa. Teen niin sanotusti paperihommia tietokoneella. Toimistosihteerin, koulusihteerin, eli siskoni Sirpan kanssa, joka nyt on tuolla, käytin kahvilla, se on vielä tuolla kahvilla, joku puhelu sille tuli. Tulee varmaan kohta tähän. Näytän tuon värkkä, tämmöisiä sijaisuuspäätöksiä ja muita. Jaha, paperihommat on tehty ja kotia kohti. Ulkona satelee pikkusen vettä. Huomenna ehkä poutasempaa, niin ollaan pihalla liikuntatunnilla. Piti tuossa käydä vähän puhuttelemassa yhtä oppilasporukkaa luokkaa, kun olivat käyttäytyneet asiattomasti kiroilua. Kiroilua sillä oppitunnilla ja purnaamista ja muuta tällaista. Teini-ikäisten venkoilua. Sellaista se on joskus. Niin täytyy käydä sitten sanomassa asiasta. En tiedä auttaako. Katsotaan. Muistakaapa te, jotka sillä tunnilla viittasitte, kun kysyin yhtä asiaa, niin olla kiltisti. Noniin, minä lähden ostaa jotakin ruokaa ja syömään. Hei, semmoinen lisäys, että minä niin kuin todella arvostan rehellisyyttä, niin sitä kun myöntää tekonsa, niin se on hyvä homma ja minä arvostan sitä. Eli te, jotka viittasitte, niin hieno homma, kun myönsitte rehellisesti. Siitä minä tykkään. Nyt syömään. Sillä lavalla, pienoisella lavalla tuli pyykkikone. Siitä tulee vähän saunapuita. Yhdelle saunomiskertaa ehkä. Ehkä vähän yli. Saunaan laitan kohta lämpeämään, mutta voisi tuon pilikkoa tuosta vähän pienemmäksi. Noita ei vielä tarvitse saunapessa. Siellä on puita tuolla sisällä. Tuossa pilikkosta on tuosta nyt pois. Kahvia tulelle ja saunaa tulelle.
Sauna lämpii ja pikkuhiljaa, toivottavasti. Täällä eilen asennettu pyykkikone teki pyytetöntä työtä. Ensin tyhjä pesu ja sitten pesin vielä pyyhkeitä. Tuli puhasta. Mulla on tosiaan aina saunaa odotellessa tapana keittää kahvit ja sitten mä tuun hetkeksi tänne tietokoneen ääreen istuun ja surffaan nettiä. YouTubesta katon ehkä jotakin videota tai sitten luen uutisia uutissivuilta. Nyt on auki YouTube ja taustalla tuo, no nyt on auki tuo Wikipedia. Siellä vähän yhtä artikkelia lueskelen. Täällähän tehtiin, uutissivut on täynnä nyt tuota NATOon liittymisjuttua. Valtioneuvosto ja presidentti viimeistelivät NATOon ratkaisun. Ulkoministeri Haavisto allekirjoitti hakemuksen. 34 minuuttia sitten. Suomen hakemuskirjan NATOon on allekirjoitettu. Yleensä sivulla on tämmönen, missä se lienee. Täällä se jossa on uudet ylioppilaatkin täällä on joo. Onnea vaan uusille ylioppilaille. Mutta tuo, semmonen täällä yleensä sivulla, jossa oli se, missä niin kuin näkee, että mitkä maat on Suomen ja ehkä Ruotsinkin NATO-jäsenyyden puolesta, mitkä vastaa. Niin sillä ja änköreä, kun se yksi, eli turkki vissiin vähän änkyren. Itse on hyvinkin puolesta, NATO-jäsenyyden puolesta. Katsotaan, milloin sitä sitten lopullisesti ollaan NATO-jäseniä.